Miten se oli siinä? Mä myönnän, mä en kuullu sitä. Siis miten se oli mä en siinä? Oikeesti kuullu sitä. Siis ihan oikeesti. Oli hiiren hiljasta, sit se vaan tulee sieltä. Mistä sä tulit siihen? En mä tiedä. Se vaan tulee siihen. Mä en kuule sitä. Se mua ärsyttää. Mä haluun kuulla sitä. Mä säkään vaan vielä enemmän. Vittu, no niin. Sit sä huuat saatana niin, että... Wow, wow, wow. Älä nyt kato sinne uudestaan. Kun mä katson tänne. Mä arvasin. Niinku... Vähän jo säikähtää silti, mutta... Niin, niin. Älkää vittu lähettekö mulle trade-offereita. Nyt pois. Kuuluu mun takaan. Niitä oli kerennyt tulla kolme sinne. Jep. Toi ei varmaan oo se ääni. Mistä nyt vittu lopettakaa ne trade-offerit, kiitos. Se oli siinä. Se oli siinä.
Aavis oli varmana ollut. Ei ollut. Kuule heinäsirkat, mä kuulen täällä jotain. Olikohan se mikkiä sua hallustu? Tää on niin vaikee. Erottaa ihan oikeesti Jolle, moro. Jollelle kuuluu. Nyt se kuuluu tänne. Jep. Pois. Se tuli toiselle puolelle. Nyt oli suhaus. Arvasin, mä niin arvasin ton. Nyt se on tässä. Vai onko se mun selässä? Mitä helvettiä? Nyt se on tässä takana. No mitä vittu sä teet? Sä teet alaspäin, sä liikutit sen tänne oikein. Helvetti soikoo tätä touhua! Alaspäin, alaspäin. Oliks tossa kaappi? Mä en kuullu. Kuuliks joku? Katoiko se liian aikaisin? Siinä ei mennyt mun mielestä kuin ihan joku ehkä 2 sekuntia. Ei oo. Siis mikä tuo ääni on? Jumalauta! Miks mä tein noin? Siis mikä toi ääni on? Ihan oikeesti. Nyt mä oon ihan pihalla tästä pelistä. Hei, en mä pysty pelaamaan tätä. Kuuluu kattiloitten kilinää tuolta. Ihan oikeesti, nyt tää kusi tähän. Joo, en. Käy kattoo. En. Oot vaan oven kiinni. Meet vaan sinne ovi kiinni. Sä kuolet, jos sä jäät tälle. Mä tiiin. Käy nyt kattoo. Käy nyt. Siis mikä vittu tuo ääni oli? Mä en oo kuullut tuommoista. Se oli varmaan toi Freddy. Siis semmoista kolinaa. No, mä veikkaan, että se oli toi karhu. Kun se onkin tossa semmonen... Mutta ei kuulunut hengitystä! Pitääks se käy kattoa, niin mitä? Se mitä kuuluu? Tuli ovi. Ei saatana! Mä voin enää